Hei, onko sulla mennyt ateria siellä? Tuutko katsoa mitä täällä on? Täällä on tendastikkejä. Tämmösiä tendalifeja. Saadaankohan me tää auki? Tuu kattoo. Mä oon sulle. Tuu vaan. Ruokailuhetki kesken. Ei pysty aamuruokailut tai aamupäiväruokailut. No, ei se mitään. Katsotaan saadaanko sitä auki. Noniin. No toi kissakin, tää oli niin mielenkiintoista rapina. Ei se mitään. Kissat kuin koiratkin, kaikki haluu jotain hyvää. Tällainen sisältö. Oisko tämmönen kiva? Tuntuu aika semmoiset kuivalta. Pehmeältä. Aha, koira meinas ryöstää sen jo. Tää on varmaan niin hyvä, että se pitää antaa se vaan noin. Ja monta sekuntia menee, kun se saa sen syötyä. Tää on kyllä yleensä aika nopea. Tää on tämmönen melkein 3-vuotias porokoira, uros. Aika hyvältä näyttää. Tää on varmaan sopivan karhea silleen muuten, että tää on varmaan mukava koirankin syödä. Kissaakin vähän kiinnostaa, että mitä täällä tapahtuu. Mutta tää on tää perussetti, että matollahan pitää syödä, ne pysyy paikallaan. Olisiko tää niin hyvä, että kissakin haluaisi maistaa? On se vähän kiinnostanut. Kuten huomasitte toi Murina, niin sehän ei antanut sitä mitenkään. Hänen herkku. Hei, tää on huolestuttava. Kissakin haluaa syödä tätä. Ainakin se nuoleskelee. Tää nyt on vähän tällainen koirakissa silti tää meidän kaveri. Et sä ota toista. Hei, mene syömään se oma sieltä. Sulla jäi sinne vielä. Tää on kyllä vähän mustasukkainen näistä herkuista. Aika hauskaa, että toi kissakin haluaa. En tiedä, tykkääkö se enemmän tosta rapinasta vai muusta, mutta Leonille ainakin nähtävästi maistuu hyvin. Näissä joutuu oikeastaan tekemään vähän enemmän töitä niin muiden kilpailujen tuotteiden kanssa, mitä meillä on ollut. Tämä on itse asiassa hyvä. Opettaa koirallekin vähän sellaista malttia, eikä hotki koko ajan kaikkea, mitä saa naamansa eteen. Tämähän on tosi moniruokainen koira. Tää syö kaikkea koiranmakkarasta. No joo, ei ihan kaikkia nappuloita kylminkaan. Mutta ihan koiranmakkaraa. Syö kalaa, voi keittää kalaa, paistettua kalaa. Tää on vähän tämmönen kaikki mulle nyt heti, kiitos. Mut kyllä se huomaa, että turkkikin kiiltää sitä mukaan. Kotkiiltää varmaan hampaatkin. Täällähän on vähän etukulmahampaiskiilevauria. En tiedä, onko tullut minkä takia tälle, mutta hyvin mystinen homma. Siitä meillä ei ole niinku silleen tietoa. Sinne se uppoo se viimeinenkin pala. Onko hyvä? Niin, oi hyvä. Tässä varmaan tulee koira kysyä kohta, että saaks lisää. Mä luulen, että on tämmönen 5 päivää 5 haastetta. Kissa häntä vilahti siinä. Tää on kyllä niin mahtava, kun tää kissa on niin kiinnostunut kanssa, mitä tää koira tekee. Se meidän toinen kissa ei ole kyllä näin kiinnostunut. Leon tykkäs. Mä meinaan ottaa kyllä toisen. Ei me oteta kyllä toista. Sano Leo kiitos. Istu. Sano kiitos. Kiitos. Hyvä. Hei hei.